Suomen pitkäaikaisimman kansanedustajan ministeri Ilkka Kanervan kuolema on koskettanut ihmisiä laajasti yli puoluerajojen. Kanerva kuoli eilen vakavaan sairauteen 74-vuotiaana. Kanerva toimi pitkän uransa aikana kokoomuksen ministerinä kolmessa hallituksessa, muun muassa ulkoministerinä. Kotikaupunki Turku suruliputti tänään Aurajoen silloilla pitkäaikaisen valtuutetun muistoksi. Puolustusvaliokunnan puheenjohtajan Ilkka Kanervan menehtyminen vakavaan sairauteen kesken eduskuntakauden on koskettanut yli puoluerajojen. Hän olisi ollut vielä paljon annettavaa ja nimenomaan nyt, jos me tarvitsemme tällaista laajaa yhteisymmärrystä ja yhteistyökykyä, niin häntä kaivataan. Varsinaissuomalaiset jo parikymppisenä vakuuttanut Kanerva valittiin eduskuntaan ensimmäisen kerran vuonna 1975 ja yhteensä 12 kertaa. Suomalaisen politiikan huipulle häntä auttoivat lämmin suhtautuminen muihin ihmisiin ja ystävällisyys. Ilkka Kanervan ominaisuuksia ylitse kaiken oli se, että hän oli erittäin ystävällinen, huomaavainen, auttavainen kaikkia kohtaan. Hän taisi itse käyttää tätä ilmaisua politiikan moniottelija, eli hyvin laajasti eri politiikan sektoreita seurasi ja osasi niitä, mutta kyllä ulko- ja turvallisuuspolitiikka oli hänen leipälajinsa. Uransa raskaimmassa pyörityksessä Kanerva oli ajauduttuaan tekstiviestikohuun, jonka takia hän joutui jättämään ulkoministerin tehtävän. Tämänkin jälkeen Kanerva ponnisti uudelleen eduskuntaan ja pysyi ulko- ja turvallisuuspolitiikan keskeisenä vaikuttajana loppuun saakka. Hänestä jää kyllä meille kaikille sellainen tunne, että ollapa tuollaisia edustajia me kaikki. Kuunteleva, asioihin hyvin perehtyvä, ratkaisuja hakeva. Nyt paikka eturivissä on tyhjä ja on vaikea ymmärtää, että millä se voidaan koskaan täyttää. Kanerva oli kaikkien aikojen pisimpään eduskunnassa työskennellyt kansanedustaja.